Joo, Jumalan rauhaa ja siunausta. Ja tässä on taas kolme laulua, että olkoon nämä lohdutuksena meille kaikille. Ja sillä tavalla Jeesus ilmestyköön näissä lauluissa. Jeesus mun kutsui luokseen rakkauteen. Hän avautui mun kaipaukseen. Hän tunsi ikäväni, tunsi sydän suruni. Nyt hän on ystäväni, toivo sieluni. Saan olla kanssaan hänen rakkaudessaan, liitetty häneen elämään ikuiseen. Mä kiitän osastani, armosta se annettiin. Lapseksi Jumalan minut siunattiin. Kun sanat loppuvat minun laulustani, enkeli kirjoittavat unelmistani. Ne säveltävät sydämeni rakkauden, ja lapset mun ystäväni laulavat sen. Joo, kiitos rakas Jeesus todella sinun ihmeellisestä rakkaudesta, lempeästä, hellästä. Jeesus on myös lempeä ja hellä ja nöyrä ja sävyisä ja mitä kaikkea hän onkaan. Poikaa Jumalan onnen mulle antoi, poika Jumalan uudeksi minut loi. Pojan Jumalan valtakunnassaan mä olen omansa hänen kanssansa. Poika Jumalan on mun elämäni, poika Jumalan asuu sydämessäni. Pojan Jumalan rakkaudessaan mä olen armossaan hänen tahdostaan. Jo onnellinen olla Jumalaa lähellä todella, ja me ollaan Jeesuksen, Jumalan rakkaan pojan valtakunnassa. Se on ihmeellistä, ihanaa. Ajatelkaa, minä soisin kaikille tämän osan Jumalan valtakunnassa, jotka tekee parannuksia, ottaa Jeesuksen vastaan ja antaa Jumalan pelastaa itsensä. Sitten tämä Mika Lehtelän laulu vielä, kun hän kirjoittaa näitä runoja, niin mä oon näitä sävellellyt sitten. Aina Jumalan lapsille Jumalan siunausta Jumala toivottaa, ja jokainen aina vastaanottaa Jumalan rakkautta. Halleluja, Jumala on aina rakkaus, ja maailman on Jumalan vastaus aina Jeesus Kristus.
ja Jeesus on elämä. Ja hyvä on aina meidän olla Jeesuksen sylissä. Jeesus ristillä kuollessaan maksoi syntivelkamme. Ja Jumala herätti poikansa elämään aina kanssamme. Aina Jeesuksella on kaikki valta maan päällä ja taivaassa. Ja Jeesus Kristus rukoilee aina meidän puolestaan. On niin ihanaa aina olla Isän Jumalan hoidossa. Ja me olemme Jeesuksen tyttäriä ja Jeesuksen poikia. Siinä on sitä sanomaa Jeesuksesta ja sillä tavalla. Ja kiitos Mikalle, kun hänkin on näitä lauluja tai näitä runoja kirjoitellut. Joo, ja kiitos rakas Jeesus, Jumalan poika todella, että tämä sinun rakkautesi on niin ihmeellistä. Jumala osoittaa niin kuin myös Jeesuksessa sen rakkautensa meitä kohtaan sen, että niin kuin, miten se Jeesus sanoi, että sillä niin kuin Isä on rakastanut minua, olen minäkin rakastanut teitä, pysykää minun rakkaudessani sillä tavalla, että Joo, että Jeesus nyt ilmestyköön tässä taas. Te voitte niin kuin nähdä ja tuntea, että tässä on Jeesus, Jumalan poika ja Jumala hänessä ja Jumalan ja Jeesuksen sydän ihan. Mä toivon jokaiselle sellainen, että juuri tällä hetkellä sinä, kun Jumala rakkaudessaan poikansa kautta haluaa sinun sydämesi omakseen kokonaan, niin anna sydämesi, anna elämäsi tälle rakkaalle Jumalalle ja hänen rakkaalle pojalleen, niin hän pelastaa sinut ja ajattele se, sinä saat rakkauden. Jos olet rakkaudetonta ilman rakkautta tai rakkautta vailla tai yksinäinen, niin Jeesus antaa sinulle rakkauden ja sinä löydät ystäviä, Jumalan ystäviä itsellesi, rakkaita ihmisiä, uskollisia ystäviä. Kiitos Jumala, että anna meille uskollisuutta lähimmäisiämme kohtaan, aviopuolisoita ja uskon veljeä ja sisaria kohtaan ja Jumalaa kohtaan uskollisuutta ennen kaikkea. Kunnia Jumalalle, aamen.